Jees, eli testiselvä 9.3 ja uusien tankkien lyhyt esittely Karakessa ja sitten tektiit ja muut. Ja tässä on tämä on ainoa mikä ei ole tietysti näistä uusi tankki, mutta tässä on se, että tämä on pikkasen muuttunut tämä trappe ulkonäöltä. Tykkään ulkonäöstä enemmän, mutta niin. Tuo näkyy noin statsit. Ja mä niin kuin view range ei esimerkiksi ole enää sama, mikä oli tän se paras puoli. Mutta mä pidän tämän videon sellaisen, että tästä voi aina pausata ja katsoa ja vielä tulee niin edelleen niin näitä juttuja. Mutta mennään ensimmäisenä noihin tekstiihin, niihin juttuihin, mitä mä huomasin. Japani, ei mitään. Kiina, ei mitään uutta. Britit, ei uutta. Ranska, ei uutta. Ja sitten mennään tuolta toisesta päästä. Okei, eli Venäjän niin toi tekstii, nykyään ei enää, nyt jo tullut scrollaamaan jo. Aikaisemmin se oli vaan Saksalla. Mutta muutoksia on KV1S. KV85. Tämä muutos ei mua itseäni niin paljon kiinnostanut, koska no, mä en pelaa juurikaan näitä tankkeja. Ja sitten tässä näin nyt näkyy kumminkin joka tapauksessa niiden tech-tree-hommat. Tuossa on se ase, mitä tää nykyään käyttää, eli ei käytä enää sitä jumalaista tykkiä. Ja sit sen saa myös tän delepin kiinni. Ja mennään tähän tankkiin myöhemmin vähän lisää. Ja tänne saa sitten tän 122 millisen, tuon kutosti, eli latausaika on todella hidas. Ja sitten täällä tää minua itseni enemmän kiinnostava systeemi MT25:sta. Jotku LTTB:hen. Tulee pitää keksiä kyllä joku nimi. Ja 54:seen light tankki. Lightweight tankki. Eli tällaisia muutoksia tässä Venäjän puussa. Muita mä en ainakaan huomannut tuossa noin nopeasti kattoen. Ja sitten mennään Saksaan. Saksassa on Afgipantteista tällainen uusi täällä. RU251. Ja sitten tää on vissi, mä en tiedä onko toi uusi. No ihan sama. Vaikka vaattanut vaan nimensä, mutta aivan sama mulle se on TD, mä en kumminkaan niitä pelaa. Niin, tuossa on tämän tyylinen tankki on täällä. Ja tässä on sitten pikkasen tietoa. Mutta tämän näköinen vehje. Ja sitten lisää tektyistä, niin mennään vielä jenkkeihin. Tämä onkin sitten se erikoisin, mitä täällä on suurimmat muutokset. Eli täällä on tullut Zappeesta. Toki nimi on vissiin vähän muuttunut, mutta toi Zappeesta päästään seuraavaksi sitten T37. Ja huomatkaa, että jenkeillä on autoluodit näissä laittankeissa. Eli lisää tulee taas näitä autoluodin shittiä mun mielestä. Ja seuraavana sitten on täällä Bulldogki. Ja siinäkin on autoluodei. Kuinka yllättävää. Ton näköinen vehjäs. Ja viimeisenä lisäyksenä sinne on tullut sitten tällainen T49. Mutta tässä ei ole autoluodei, vaan täällä on sitten tällainen dileppi. Kattokaa tätä make. 910. 76 penetrationilla. Jos se saa läpi, niin se sattuu. Latausaika on pitkä. Dispersioni on, eli se, että kuinka iso se ampuma-alue on todella iso. Ja sitten täältä näin, niin aiming time on aika hilpeä. Mut sen saa direpien kiinni. Katsotaan Karakessa sitten läpi vielä nää. Eli venäläinen LTTB. Tämän näköinen. Tuossa on se tykki. Laitan kaikista tykin näkyviin sitten, että mitä siellä on. Ja tuossa on sitten tiedot siitä. Eli tuo basic-ase on sitten taas sellainen, mikä on todella monessa. Mutta sitten tää on tälle ihan omansa. Niin voi vertailla tuosta noin. Eli vähän nopeampi, vähän enemmän damakea. Eikö lävistystä? Se onkin tärkeä juttu tuossa. Vähän painavampi. Eli tän näköinen vehje. Sitten on T54 Lightweight.
tyylikän näköinen tankki. Tuolla on statsit tosta. Ja sitten kun katsoo researchista täältä näin, niin tää tykki on sama kuin esimerkiksi Viisnepassa yksi niistä, mut ei paras. Et katsotaan tossa nyt vielä esimerkiksi, se on tämä näin. Se on tää alkutykki. Ja tuossa noista moduuleista sun muista. Pientä infoa. Mutta ton näköinen tykki. Ja se mitä mä huomasin oikeastaan näistä kaikista, niin se on kaikissa aika pieni ammustäyttö. Ja miestä mä oon ottanut muista tankeista näihin. Mä en vielä pelannut yhtäkään peliä näillä. Sitten KV1S. Tossa on muuttunut. Ja researchia kun katsoo, niin täällä on tän näköinen tykki on tässä nykyään. Ja huomatkaa, että se on tier 5. Eli tän näköinen. KV85. Tässä on tää iso putki, niin kuin näkyy. Tässä on sellainen basarapää. Ja täällä on tää. Tuossa nämä muut vielä. Toi oikeastaan kans yks tärkeä, niin toi moottori. Mutta tuossa on tän näköinen. Sitten päästään saksalaisiin. Me ei sanota ruotsalaisia kuin RU. Hyvin matala. Hyvin matala. Ja researchista kun katsoo, niin moottori, tää moottori on esimerkiksi indiinissä Leopardissa tutkittavissa. Leopard PTS. Ja tuossa on sitten se tykki. Voi tehdä aika pahaa jälkeen. Ja tuolla on sitten nämä tiedot, mitä tästä nyt on. Hyvä. Chappeen käy viimeisenä läpi. Tässä on sitten taas seuraava, eli T370. Tässä on tämä vanha Chappeen turretti. Ja researchit täältä kun katsoo, niin moottori voi, jos T46 on tutkittu, niin hyvä juttu. Ja sitten tässä on nämä tykit. Tässä on tämä tavallinen ja tässä on sitten tämä autoluori. Ja Garage Viewissä vielä toi itse tankki, niin mulla on kiinni tästä autoluori tällä testisysteemillä. Eli tän näköinen vehjäs. Ja sitten tuolla vielä noi tiedot edelleen. Sitten otetaan tuolta seuraava tieli, eli 7, bulldogki. Ja siitä katsoi researchista, niin moottori. Ja tykkivaihtoehdot. Tuossa on se pelus ja tuossa on sitten se autoloading-systeemi. Eli autoloading-systeemissä on tovään, ne painaa tietysti paljon enemmän kyllä. Ja tuot näkyy sitten noin armoit ja muut tämän tyylistä. Sitten 8-tiilin vehjäs. Kattakaus mikä derppi tossa on. Tuossa 152. Tällainen taas nysä. Kun jää uimahallissa kylmässä vedessä kutistunut. Piip. Ja researchi on tossa, niin elikkä siihen saa ton tykin kiinni, mikä on tälle eksklusiivinen, ja tai sitten tän tykin, mikä on tälle myös eksklusiivinen. Ja nyt siinä on ulkonäöltä tää toinen putki, ja vaaditaan siihen takaisin tää deppi. Chappe on tossa muuttanut ulkonäköönsä. Et katsotaan minkälaiset nää on. Mä pelaan kaikilla paljon peliä ja mä teen niistä jonkunmoiset videot esittelyt tosta noin, mutta
saa nähdä miten tulee. Niin jos user interface on kanssa muuttunut jonkun verran. Eli täällä on nykyään niin kuin disconnectit ja nämä muut tämän tyylistä. Täällä on sitten service recordit ja muut tämän tyylistä löytyy täältä. Awardit, statistiikat, vehiklet, nämä kaikki löytyy täältä. Sitten täällä on niin kuin saltoista kultaa. Nämä jutut. Tuolla oli search-nappi, random battle, täältä löytyy nämä, missä nämä on nämä. Ja create platooni löytyy täältä. Ja strongholdeista oli jotain muutoksia, mutta niihin mä en pysty mennä millään tavalla. Hei, älä mene sinne. No, joka tapauksessa mä lopetan tähän tän ensimmäisen videon. Sisloja kuittaa.